Hei, me olemme Ecosystem Scandinavia Oy ja minä olen yrityksen toimitusjohtaja Kari Juntunen. Me olemme pohjoismaisen tuottavuuden kehittäjä. Palvelumme ja maailmanluokan ratkaisumme ovat valmistuksen ohjaus, tuotannon suunnittelu ja toimitusketjun suunnittelu. Missiomme on luoda tuottavampi ja läpinäkyvä tuotantoympäristö tulevaisuuden organisaatioille. Visiomme on asiakkaan strateginen valinta ennakoitavan tuottavuuden kehittäjäksi. Ratkaisumme perustuvat Lean-filosofiaan ja Leanin mukaisesti tuotanto pitää ensin standardoida. Siksi, että sitä sen jälkeen voidaan mitata, optimoida ja kehittää. Ratkaisumme poikkeaa kilpailijoista merkittävästi, sillä tarjoamme läpinäkyvän suunnitteluympäristön, jossa koko organisaatio näkee, millä säännöillä ja rajoitteilla me on ratkaisu tehty, jotta kun ostotilaus tulee tehtaalle, niin tiedämme, millä tuotantolinjalla ja laitteella valmistus tapahtuu, ketkä sitä tekee, millä raaka-aineilla ja puolivalmisteilla tuote valmistetaan ja missä aikataulussa me pystymme sen asiakkaalle toimittamaan. Meidän arvomme on rehellinen, rohkea ja sitkeä. Näillä arvoilla olemme muutaman toimintavuotemme aikana saavuttaneet merkittäviä asiakkuuksia, esimerkkeinä Boliden ja Nokia-renkaat, joiden Suomen, Ruotsin, Norjan, USA:n ja Romanian tehtailla käytetään Ecosystemin toimittamia ratkaisuja. Päätuotteemme on maailman eniten myyty APS-järjestelmä, japanilainen Asprova, jota on jo käytössä maailmassa 4,5 tehtaassa. Meillä on jälleenmyyntioikeudet tällä hetkellä Pohjoismaihin ja seuraava vaiheemme on laajentaa toimintaa USA:han. Saimme Asprovalta myös USA:n jälleenmyyntioikeudet ja perustamme toimiston Dallasiin, Texasiin ensi vuoden ensimmäisen kvartaalin aikana.